Salmela pitää viivan kiinni ja sitten vetää Salmela sitten siitä kiekon suoraan Mika Järvisen päähän ja Järvinen putoaa. Siellä on Ari Gröndahl ja huolto katsomassa. Nyt kyllä kävi aikaa pahasti. Ai että mikä tilanne. Salmela nostaa siitä ja siellä on Mika Järvinen tuossa luukun edessä. Katsokaa. Siinä on Järvinen ja ei tehdä yhtään mitään, saa suoraan kiekon kasvoihinsa. Nyt siellä on Gröndahl auttamassa sitten ja onko Järvinen siellä ihan tillin tallin. Kyllä näin näyttäisi olevan.